Nyt alkaa Ex-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Ex-Criminals. Isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. No niin, Ali. No niin. Oletko sä nähnyt viimeiset Alibia? Oh, mä nähnyt. Ketä siinä oli kannessa? Minä ja vaimoni. No, muun muassa. Joo, ja se uudistui nyt monellakin tapaa. Ja meillä on täällä, onko se Pressimiehet Oy, nykyinen omistaja ja sen toimari. Kyllä. Ja päätoimittaja Mika Lahtonen, tervetuloa. Kiitos joo, paljon. Tervetuloa. Joo, niin oikeastaan heti alkuun, kun tuolla alamaailmaan tämä liittyy tavallaan kuin alibi, niin vaikka varmasti muutkin sitä lukee, niin mullakin oli aikanaan vankilassa se käsitys, kun alibihan joskus 70-luvulla vissiin jo alkanut ilmestymään. 79. Joo, niin oli semmoinen käsitys, että sen perusti entinen poliisi ja entinen rikollinen, mutta oikaistaanpa tämä nyt, miten se meni oikeasti? Se meni sillä tavalla, että lehtikeisari Urpo Lahtinen, hänellä oli tapana käydä tuolla ulkomailla aika tiheään ja hänellä oli matkakumppanina usein Timo Toivonen niminen median konkari ja kaverit siellä sitten katteli, että minkälaisia lehtiä siellä ulkomailla on ja ne näki tällaisen rikoslehden ja joo. Siitä syntyi idea perustaa Suomeen rikoslehti ja vieläkin keksittiin sitä, en tiedä, että kuka nimen keksi, mutta mainio nimi Alibi. Mm. Joo, mä oon nähnyt mainoksia, että näissä hommissa tarvitaan alibi. Joo. Oletko käyttänyt? Aikana oli semmoinen, että näissä hommissa tarvitaan alibi. Joo, olen kuullut. Tieharan Ramin lempilause ja TH sanoi mulle, että teetkö mikä on alibi? Myös se lehti, mutta mitä se tarkoittaa? Se, että pystyy todistamaan, että on ollut kahdessa eri paikassa samaan aikaan. Kyllä. Joo. Yes. No mitä muuta kuuluu? Kiitos, ihan hyvää. Lehtiä tehdään täysillä ja elämässä menee tällä hetkellä hyvin. Kävit äsken Sörkän vankilassa. Kävin jo. Oliko mielenkiintoinen tapaaminen? Oli. Kävin tapaamassa Michael Penttilää, no niin. Sarjakuristaja. Okei. Vieläkö hän lupasi kuristaa, jos pääsee vapaaksi? Ei, kyllä hän lupasi parantaa tapansa. Okei. Joo. Siitä en tiedä, että tuleeko pitämään lupauksensa, mutta niin. Aika pitkään hän ainakin tuolla vankilan puolella vielä on. Mites, oliko hänellä joku juttu tekeillä vai ihan kuin kirjaan mennään pukata? No meillä on pientä suunnitelmaa ensi vuodelle. Joo. Kyllä. Hyvä, mutta mennäänkö tätä suunniteltiin tätä haastattelua, niin sä haluat kertoa vähän elämästä varjopuolista. Moni näkee sut menestyvänä lehtimiehenä kustantajana. Ja sitähän hän on. Oot tietysti ja kaikki on hienot autot, systeemit ja muuta, mutta on myös elämässä joskus varjoisille kujille joutu. Kerro vähän, mihin tämä kaikki meni ja miten oot selvinnyt. No joo, sanotaan, että omat lähtökohtanihan ovat jo tuolta lapsuudesta ja nuoruudesta sellaisia, että olisin ihan yhtä hyvin voinut mennä sille puolelle, että minusta tehdään juttuja alipiin, mutta niin ei kuitenkaan tapahtunut ja minusta tuli lehtimies ja Suomen ensimmäinen paparazzi. No sitäkin mutta töitä olen tehnyt näitä lehtialan töitä 16-vuotiaasta alkaen ja olen aina tehnyt paljon töitä. Hullun lailla, että oikeastaan mitkään vuorokauden ajat ei ole mulle sellaisia. Mä saatan vastailla sähköposteihin 4 aikaa aamuyöstä. Olen huomannut. Ja näin päin pois. Ja joku kysyy multa, että onko sä kännissä tai kun normaalisti niitä lähetellään päiväsaikaan. Ja no joskus on tullut oltua varmaan humalassakin. Niin. Ja varsinkin
tässä tiettynä hankalana aikana, mutta et joka tapauksessa niin työuupumukseen ajauduin ja varmaan omasta syystä, koska en tajunnut tilanteen vakavuutta, että kaikki muut sen huomasi ja varoitteli ja sanoi, että älä tee niin paljon töitä ja pitää välillä huilata ja välillä pitää saada energiaa ja ladata akkuja. Ja siitä oltiin työterveydessä huolissaan. Ja tuliko oikein diagnoosi sitten? No kyllä, sieltä tuli diagnoosi, tuli masennus, tuli keskivaikea masennus, tuli että sehän liittyy tähän kierteeseen, että usein sitten ihminen masentuu, kun uupuu. Niin. Ja sitten vielä siihen päälle alkoholin käyttö. Niin, ei ainakaan auta. Ei ainakaan auta ja alkoholista sen verran, että kun mä oon näitä, voi sanoa, vanhan liiton lehtimiehiä, niin jolloin sitä alkoholia sai käyttää ihan niin paljon kuin sitä halusi siellä. Kalastajatorpalla. Sielläkin ja monessa muussa paikassa, että se ei ollut mitenkään kummallista, että toimittaja oli humalassa, kun se teki töitä, niin joskus 80-luvulla ja vielä 90-luvun alussakin, mutta kulttuuri on onneksi vähän siistiytynyt ja muuttunut, että enää sellaista ei sallita edes toimittajilta. Mm. Mites saiko oikein lääkityksen sitten ja muuta? Että? Kyllä mä sain masennukseen, sain lääkityksen ja se lääkitys on oikeastaan käynnissä edelleen. Kuinka kovia ne kohtaukset oli? Ne oli sellaisia, että mä muistan muutaman vuoden takaa Kalastajatorpan pihalla, kun aloin vaan itkeä. Ja sitten soitin tietylle henkilölle, joka liittyy työhön ja oli siihen aikaan mun esimieheni silloisessa työsysteemissä ja kerroin, että en jaksa enää. Ja sitten muistan, että kun taisi olla työhön liittyvä laivaristeily illalla, niin vaimo sanoi, kun hänelle avauduin myös, niin puhelimessa niin sanoi, että kannattaisikohan sen laivaristely jättää menemättä, mutta kyllä mä sinnekin sitten menin. Hmm. Yllätit vaimot risteilyllä. Soitit, että hei, mä oon nyt risteily. Mikä sun tajo tämmöiseen valtavaan tahtoon taa tehdä vuorokaudet ympäri duuni? Onko se isä ja äidin perintöä? Mistä tämä kumpuaa? Se kumpuaa varmaan siitä, että no mä itse ajattelen näin, että lapsuuden tällaiset ikävät kokemukset, niin mä jollakin tavalla ehkä jossain kohtaa sitten päätin, että sä näytät mä niin. Näytän, että täältä pesee. Että täältä pesee ja joo, on pessykki. No on kyllä joo ja sitten mä olen äärettömän kunnianhimoinen työasioissa. No voi sanoa, että varmaan vähän monissa muissakin asioissa ja pikkutarkkakin ja sellainen, että kaiken pitää niin kuin mennä just eikä melkein. Ja sitten jos joku virhe tulee, niin kuin aina tekevälle sattuu, että lehteenkin tulee kirjoitusvirheitä, tulee. Pahinta on tietenkin nimivirhe, että Irvinhän sanoi aikoinaan, että ihan sama, mitä kirjoitatte, kunhan nimi on oikein. Onko se ollut sulla johtolauseena? On, mutta kyllä mä olen pyrkinyt siihen, että kaikki muutkin asiat kuin nimi niin on siellä oikein. Ja sitten tietysti, kun joku menee vähän metsään ja näin, niin sitten se alkaa niin kuin harmittamaan. Että mä oikeastaan
ajoin itseni semmoiseen tilaan, että mä ajattelin koko ajan työtä. Et jos mä menin saunaan, mä laskin, että montas Alipin sivua on vielä niin kuin tekemättä ja ennen kuin lehti menee painoon. Ja minkälainen on seuraavan lehden aikataulu. Tai sitten mä mietin jotain haastattelua, että kuinka se meni ja, tai jotain juttua, että miten onnistuinko mä sen hahmottamisessa ja kirjoittamisessa ja näin, että se työ oli niin kuin koko ajan ajatuksissa. Ja sitten jos oltiin lomalla perheen kanssa, niin muistan yhden Norjan reissun, niin noin 4 tuntia päivässä niin tein ihan oikeaa kirjoitushommaa läppärillä ja sitten muunakin aikana niin olin puhelimella tavoitettavissa ja vastailin freelancereiden juttutarjouksiin sun muita ja koska palkkio tulee ja niin päin pois ja tuliko verokortti perille ja kaikkea tällaista. Niin kyllä. Mä olin sillä tavalla niin kuin liian tunnollinen siinä, että mä pyrin hoitamaan kaiken heti ja samoin kotona, että jos mä heräsin vessakäynnille 4 aikaa aamuyöstä, niin mä katsoin sähköpostit siinä samalla, että mitäs on niin kuin tullut ja mihin pitää reagoida heti. Aika rankkaa. No se oli sellaista 24/7. Eikö kukaan esimiehistä, kukaan vaimo sanonut, että hei, kuolema odottaa tuolla? Kyllähän sitä varoiteltiin. Mutta ei mennyt perille. Ei mennyt perille, että aika rankkaa menoa se kyllä on ollut. Mutta Mika, uskos, kuitenkin oot Jeesukseen ja kädet menee ristiin joka ilta. Kyllä, mulla on semmoinen tapa tullut sieltä lapsuudesta, että joka ilta laitan kädet ristiin. Se on, lapsuudessa oli sellaisia ikäviä asioita, jotka sai toivomaan ja pyytämään anteeksi ja toivomaan, että tuleva olisi parempi kuin sen astinen elämä. Ja siihen mä nyt olen luottanut edelleen. Sulla on joku prosessi tällä hetkellä menossa elämässä, eikö? Sä oot raitis, sä oot nyt pressimiesten omistaja. Onko sulla jotakin, että nyt tulee tasaisempi? Raamatussa sanotaan, että saa sovelia ja kevyä ikään kuin pyytää Jeesukselta. Onko tapahtunut parempaa suuntaa käännös? No kyllä, ehdottomasti on tapahtunut, että mulla on ollut tätä työuupumusta tietysti jo useamman vuoden, mutta erityisen paha tilanne viime syksystä tuonne kevääseen, tämän vuoden kevääseen ja se aika oli kyllä sellaista, että en halua sitä enää koskaan kokea, että ja siinä oli kaikenlaiset asiat aika lähellä, että hätäkeskuksesta on tullut puhelua, kun on tehty huoli-ilmoituksia ja on tullut ambulanssia ja olen ollut psykiatrilla ja akuutassa ja ensiavussa ja näin päin pois. Että ajatukset oli todella synkkiä. Miten ne suhtautuu, sä oot julkisuuden henkilö ja tunnettu tämmöinen lehtimies, niin sairaana tuolla? Mitä ne ajattelee? Millainen kohtelee sinua? Tarkoitat terveydenhoitoalan ihmisiä. Ja muutenkin naapureita, jotka nyt ilmoituksia tekee. No, mä varmaan, no vähän vaikea vastata tuohon kysymykseen, mutta ainakin terveydenhoitopuoli, niin sieltä sain
erittäin hyvää tukea ja kävin mä papinkin juttu sillä, että elämäni tilanteesta. Ja sä et vielä niitä puudomin juttuja kuitenkaan tunnustanut. En. Eikö se riitä, että se Gustafssonin mikrofonin puhuu siellä Vantaalla? Niin, kyllä. Mutta ei riittänyt. Joo, enkä puhunut Ulvilan surmastakaan. Kyllä. Otetaan yksi Raamatun paikka tänä aamuna, kun mietin tätä haastattelua, niin 19 Luukas Sakkeuksesta. Niin. Ja hän tuli Jerikon kaupunkiin ja kulki sen läpi. Ja katso, siellä oli mies nimeltä Sakkeus. Hän oli publikaanien päämies ja oli rikas. Eli Jeesus nyt tulee sinne. Ja hän koetti saada nähdä Jeesusta, kuka hän oli, mutta ei voinut kansalta, kun oli varreltaan vähäinen. Niin hän juoksi edelle, nousi metsäviikunan puuhun nähdäkseen hänet, sillä Jeesus oli kulkeva siitä ohitse. Ja tultuaan sille paikalle, Jeesus katsahti ylös, sanoi hänelle, Sakkeus, tule nopeasti alas, sillä tänään minun pitää olemaan sinun huoneessasi. Ja hän tuli nopeasti alas, otti hänet iloiten vastaan. Ja sen nähdessään kaikki nurisivat sanoen, synti sen miehen luokse, hän meni majalle. Mutta Sakkeus astui esiin ja sanoi herralle, katso herra, puolet omaisuudesta minä annan köyhille ja joltakulta olen jotain petokselta ottanut ja annan nelinkertaisesti takaisin. Ja Jeesus sanoi hänestä, tänään on pelastus tullut tälle huoneelle, koska hänkin on Abrahamin poika. Siinä on vähän suako, etkö säkin ole noussut vähän öisin ja päivisin viikunan puuhun, halunnut seuraa kameralla ja muuta ja tällaista. Eikö ole? Sen ajan niin kuin voisi sanoa, että oli tämmöinen paparazzimiehiä. No kyllä. Sakkeus. Ekana sinne Joo. ylös ja mitä täällä tapahtuu. Onko tullut lehtimiehen sydän Sakkeuksella? En tiedä, oliko sitten millä tehnyt tilin. Niin. Mutta käs kuitenkin haettiin Jeesusta. Joo. Mitä tämä sulle kertoo tämä? Osaatko samaistua tähän? Etsitkö säkin välillä sitä, että Jeesus auta mua? No kyllä. Kyllä. Sen takia mä varmaan kädet ristiin laitankin joka ilta. Mm. Ja Jeesus sanoi tässä, että mä tulee sun luokse ja syntisen miehen luokse. Niin siinä on se hyvä puoli tuossa Jeesus-hommassa, että hän ei heitä ketään pois, joka tulee. Se on jännä. Se on niin kuin uskomatonta, että kun me järjellä mietitään, että niin kuin ihmisistä, niille ei kelpaa kuka vaan. Mutta Jeesukselle kelpaa ihan jokainen. Siinä, niin kuin siinä järki sanoo vastaan, että ei se voi olla niin. Niin se vaan on. Siellä lukee Jumalan sanassa, että hän ei ketään heitä pois. Niin. Jokainen, joka hänen luokseen tulee, niin, hän ei heitä ulos. Niin. Tämä on just... Oli sitten vaikka muslimi tai mikä hindu tahansa, niin jos se vaan kääntyy, niin se on siinä. Tai linnakundi tai lehtimies. Niin. No mites tästä nyt tämä alibi uudistui? Niin... Eli pressimiehet Oy nyt sitten omistaa koko alibi. Kyllä. Joo. Eli lyhyesti tämä prosessi on mennyt Otava Median kanssa erittäin hyvin. Joo. Taitaa olla pari vuotta aikaa, kun multa ensimmäisen kerran kysyttiin, että olisinko kiinnostunut ostamaan. Ja se tuli ajankohtaiseksi nyt sitten tässä keväällä ja... Ja hyvässä yhteistyössä tehtiin liiketoiminnan luovutus ja vastaanottaminen ja se kovasti on kyllä mieltä kohentanut. Mites Kalevi Keihänen sai kokea yrittäjänä? Se oli vähän samalla kuin sinä, että aina mentiin sinsillä päällä tuolla pioneeriin. Entäs tämä kateus Suomessa ja muu? Oletko saanut kohdata? No kyllä mä koen, että... Varsinkin eräs hyvä ystävyyssuhde kaatui tällaiseen katkeraan kateuteen. En mä sitten muista ihmisestä tiedä, mitä ne ajattelee, että onko se sitten kateuden paikka, jos konepellillä on Mersun tähti vai. Että ehkä se hyvä elämä on jotain muuta kuin autoja ja rahaa ja kaikkea tällaista ulkoista. Mutta Mika, no? Mieluummin sitä nyt kuitenkin itkee Mersossa kuin Skodassa. No sekin on kyllä totta, joo.
Se, mihin sydämensä kiinni. Niin, kyllä. Se näin sanoo. Pitää olla taivaallisessa sydän ja mieli, että nämä maalliset meille ei kuitenkaan anna mitään. Sinäkin, kun lähdet aikanaan, niin Meibah jää tänne ja Mika lähtee sitten joko ylös tai alas. Niin, ylös tietysti. Kääriliinoissa ei ole taskuja, näin se vaan on. Mutta se on niin kuin kuulijoillekin tärkeää. Joo, ratkaisu tehdä ajat, kyllä, millä autolla on hyvänsä. Niin. Eikä se mitään pois sulje. Näin vitsinä voi heittää, että kyllä niin kuin, tietääkö muuten mikä on parempi kuin Mersu? Murhamaja, joka oli tuossa lähellä asun, niin... Mä tiedän, no, miten vitsissä on kaksi Mersua. Niin. Jaha. Kaksi Mersua on parempi kuin Mersu. No niin. Mulle on opetettu, tämä ei ole silloin aikaa. No. Ex-criminals. Täällä tämän maan tuomittiin mies syytön kuolemaan, silti vielä vaan hän elää. Häntä koskaan nähnyt olen, onko mies tuo minkä näköinen, mutta tiedän se. Criminals, isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Täällä pressimiehet on, onko se nyt se toimitusjohtaja vai mikä sun virallinen titteli on? Toimitusjohtaja. No niin, CEO englanniksi. Sano paljon, mistä sanoista tulee CEO. No se on kyllä jäänyt muuten. Chief Executive Officer. Okay. Vähän niin kuin mun Commanding Officer aikanaan, mutta vähän parempi vielä. Joo. Kerran googlasin, kun mä rupesin, niin kun mä muistasin chief executive, mutta mä en muistanut, mikä se on. Mä googlasin, se on officer vaan. Okei. Okay. Toimitusjohtaja englanniksi. No niin. Joo, no mites nyt te, ensimmäinen numero sun omaa lehteä on nyt sitten markkinoilla ja siinä on tuttu mies vaimoineen kannessa ja mäkin olin aikanaan sulla 7 vuotta vissiin hommissa. Joo. Ainakin
palkkiossa luki aina maksajana pressimiehet Oy. Joo. Ja tota, liikesalaisuus oli se paljon, kun mä tiedäsin. Mm. Mut tota, hyvät kirjoitukset tuli kuitenkin. Niin, mä sain aika hyvää palautetta siitä. Joo. Alussa oli vähän liikaa Jeesusta, mutta muuten meni sitten. Mutta se oli Mikalta hyvä teko, koska niin. Tota, on tärkeää mun mielestä myös rikoslehdessä näyttää se toinen puoli, että sitten se antaa tasapainoa ja toivoa. Niin, onko linja säilyy myös sinne? Kyllä. Laitetaan välillä vähän sinne hengellistäkin. Mutta sitten oli, kato, tiedätkö mikä siinä oli myös hyvä juttu? No. Mähän olin, kato, silloin linnassa, niin se oli mulle semmoinen... Sai tonnikalaa, se oli aika iso raha, kato vankilaan kuitenkin joka kuukausi. Totta kai. Pärjäsin ihan hyvin sille. Mm. Kirjoitusprosessi oli vaan vähän monipuolinen. Niin, jo, se oli, mä en tiedä, Arnella oli varmaan vielä hankalampi kuin mulla, mutta mulla oli kans, mun piti koneella kirjoittaa se, tulostaa paperille, lähettää etanapostilla tuttavalle siviili, joka sitten skannasi sen koneelle ja laittoi sähköpostina Mikalle sen, että yeah. Tämmöinen. Mutta Arnilla oli vissiin vielä hankalampi, hän joutui kirjoittaa käsin. Ja, yeah. Kyllä. No, no. Kyllä. Mutta toi on tärkeää, että antaa vangille mahdollisuus. Niin. Tuli hienoa aikaa ja todella, että hengellistä, että no, ja sai tunnustaa väriä. Vaikka sä sait välillä varmaan sieltä, että nyt vähän lisää vaan rikoksia. Eikö? Eikö tullut vähän suolaa palautetta välillä? No kyllä, niitä aina kolumnistit on yleensä sellaisia, että ne jakaa tota tunteita, mielipiteitä. Tunteita, mutta oikeastaan niin kolumnistin pitääkin olla sellainen, joka tota herättää niin kuin vähän ristiriitaa, koska silloin se myös on mielenkiintoinen. Mulla tuli tästä mieleen yksi juttu. Kato, että kolumnistista, mitä ilmestyskirja sanoo, Johanneksen ilmestys 3 luku ja vaikka tuosta 14 eteenpäin. Ja Laodikan seurakunnan enkelille kirjoita, näin sanoo aamen, se uskollinen ja totinen todistaa Jumalan luomakunnan alku. Minä tiedän sinun tekosi, sinä et ole kylmä etkä palava, o jospa olisit kylmä tai palava. Eli tulee herättää mielipiteitä. Mutta nyt, koska olet penseä, etkä ole palava, etkä kylmä, olen minä oksentava sinut suustani ulos. Eli ei semmoisesta ole mihinkään, joka on vaan semmoinen... Eikö se ole erikoista? Pliisu. Niin Jeesuksen eri. Mielipide. Eli pitää herättää, niin kuin tiedätään sinut lehtimiehenä, niin, että... Niin, pitää herättää tunteita. Niin, ja se otsikot pitää olla niin. Semmoisia, eihän mikään... Sitä muuten on tutkittu, mä luin siitä, mikä voi varmaan tämän vielä vahvistaa, niin noissa iltapäivälehdissä viikonloppunumerot, niissä on aina joku nainen... Ja naama. Niin, kannessa. Muuten ne ei myy oikein mitään. Kyllä. Et jos siihen laittaisi vaikka Mikko Kuustosen kuvan, niin ei varmaan kukaan osta sitten. Ei vaan. Se on tutkittu juttu, että nähdään myyneistä, että mikä myy. Niin, joo. Kyllähän sitä mieskansiakin on kokeiltu tuolla iltapäivälehti maailmassa, mutta totuus taitaa olla kuitenkin se, että ei myy. Nainen myy kannessa paremmin. Minkälainen muistus sulle jäi Vesa-Matti Loirista? Tänään on tasa vuosi siitä, kun onko? Hän nukkui pois. Näin mä ymmärtäisin. Mulle jäi Veskusta erittäin hyvä ja lämmin muisto. Erityisesti mun mielessä on se, kun hänen poikansa kuoli ja olin sitten ainoana toimittajana Tampereen ylioppilastalolla, kun Veskulla oli siellä keikka kaikesta huolimatta. Ja niissä ajatuksissa niin takahuoneessa keskusteltiin asioista ja siitä pojan kuolemasta. Ja, tämä Espanjan onnettomuus just vai? Se oli... Eikö ne tietysti ne ohjelman tekivät Espanjan sen pankkirastajan kanssa? Niin oli. Joo. Se oli, en tiedä muistanko nyt oikein, niin se oli jossakin Kuhmoisissa, missä tämä liikenneonnettomuus tapahtui, missä poika menehtyi. Ja, eli tämä poika, joka menehtyi silloin jo 90-luvulla. Joo. Ja tota, se oli tietenkin herkkä varmasti kohtaaminen. Ja arvostan Veskun tota, taiteilijauraa ja häntä ihmisenä suuri
mestari. Mikä se on se ravintola siinä Töölössä se, missä on nyt Veskun nimikko? Elite. Niin, ootko käynyt vetämässä jo? En ole tänä aikana, kun siellä on ollut Veskun nimilaatta, mutta muuten... Tauno Palohan oli samoissa laatoilla. Joo, muuten olen siinä pöydässä kyllä istunut ja varmaan tulee istuttu joskus. Se kun mä katsoin sitä lehdestä, se kun läskisoosi ja sitten siinä oli, mitä siinä oli kaikki kuuluu siellä? Tauno Palon sipulipihvi ja... Oo. Niin. Oo. Mutta tiedätkö miksi mä en syö Lindströmin pihviä? No. Mä oon Johansson. En mä voi, se Lindström ihan suuttua, jos mä menen ja syön niin. Sen pihvi. Niin. Kyllä, kyllä. Mitäs Suomessa rikollisuutta, niin nyt puhutaan paljon jengirikollisuudesta ja tällaisesta. Ootko sitä seurannut ja ootko käynyt vankilassa tapaamassa näitä nuoria ja tekee juttuja heistä? Joo, kyllä mä kävin erästä räppäriä tapaamassa. Ja Mila Jaffia vai? Voitko sanoa? Häntä en käynyt tapaamassa, mutta eräs toinen meidän toimittaja kyllä on käynyt haastattelemassa Jaffia. Mutta tämä minun tapaukseni oli eräs toinen ja jonkin verran julkisuudessa ollut tapaus hänkin. Ja sanotaan, että hyvin surulliseltahan se vaikuttaa, että tällainen ilmiö tuntuu olevan tietyn nuorten niin kuin ajatuksissa, että tämmöinen roadman. Nyt kannetaan asetta. Ja. Niin. Katuuko yhtään siellä? Millaisella mielellä oli? No, oliko tämä nyt oikea linja valittu elämässä? Ainakin siinä haastattelussa sanoi katuvansa, mutta niin. mut siihen hän ei tietenkään voi kaikkea niin kuin aina luottaa, että puhuko totta vaiko tarua, mutta kyllä. Et säkään silloin heti uskonut, kun mä soitin sulle, että mä oon tullut uskoon ja... sillä sekunnilla varmaan uskoin. Oikeastaan mä kyllä silloin uskoin jopa, vaikka monet sitä sittemmin niin ovat epäilleetkin ja vieläkin niin. Joku tuntuu epäilevän, mutta kyllä mä uskoin silloin kyllä ihan täysin, mutta sitä mä en oikein meinaan usko, sitä NPK-järjestöä, että meillähän toimittaja taisi tehdä ensimmäisen jutun siitä sellaisen hupijutun, että... Hymyy. Ei kun alibin. Ai alibin. Mutta Hymyssä oli tämän Katajalan tekemä juttu, siitä, joka eka oli Hymyssä meistä. Se kun mä olin Jokelassa 2000. Muistaakseni se oli kyllä alibissa, mutta en ole varma. Mä muistan sattuneesti, että se oli Hymy, koska Hymyssä oli... Missä hän on nyt palstalla, semmoinen Suomen runolauseliiton puheenjohtaja aikanaan, kenen kanssa meillä oli vähän semmoisia tiettyjä asioita sattu, kun mä olin lomilla vankilasta. Sen mä muistan ainakin, että mä olin Kuusamossa, kun Late soitti mulle, että etteikö te ota meitä tosissaan. Sen jälkeen taidettiin sitten ottaa vähän tosissaan. Tämä jengi-ilmiö on hassu, kun... En mä nyt sitten tiedä, mistä se johtuu, mutta että tämähän on menty. Onko se joku brittiläinen systeemi, tämä roadman-homma, se on sieltä tullut jotenkin. Mutta tämä on niinku tosi huolestuttavaa, tämä drive-by-shooting, mikä on tullut siis jenkeistä. Että autosta. Ajetaan autolla ja sitten vedetään summittaisesti, niin tulitetaan ikkunasta. Ne on se nyt ihan järkyttävää. Miten käy, Mika? Miten sä näet suomalaisen rikos tämän tämmöisen... Genren, voisi sanoa. Mennäänkö me Ruotsin touhuihin vielä? No aika lähellä olla Ruotsin tietä. Onneksi ei nyt vielä, mutta kyllä mä näen, että tämä on sellainen prosessi, joka ei nyt ihan vuodessa tai kahdessa ole korjattavissa. Että tuolla on nuorten mielenterveysongelmaa niin paljon... Hoitopaikkoja ei ole ja sitten tuntuu vielä vähän huolestuttavalta, että jos sieltä aletaan säästämään nyt hallitusohjelmassa, niin
se kyllä tulee tälle yhteiskunnalle kalliiksi. Mm. Mitäs jos lähestyttäisiin toisesta päästä tätä ongelmaa? Ei se säädettäisi noin pöllöjä lakeja, että ihmiset saisi syntyä siihen sukupuoleen, mihin nyt Herra on päättänyt, ja pitää sen sukupuoleen ja kasvaa normaali elämä, eikä ruveta heti kun toinen oppii puhumaan, niin ruvetaan puhumaan, että se on ihan ok, että sulla voi olla sitä ja tätä. Tässähän menee sekaisin kaikki, kun ei tiedetä, kuka on tyttö ja kuka on poika. Niin kuin perinteisiä, kun tämä sukupuolien moninaisuus, höpö, kaksi sukupuolta on. Se on ihan biologinen fakta. Niin, mä laitoin just eilen rikosseuraamuslaitokselle kyselyn sinne viestintään, että kuka osaisi vastata kysymykseen, että mitä tapahtuu vangille, jos mies vanki aikoo vaihtaa sukupuolensa naiseksi, niin missä vankilassa hän sitten sitä tuomiota suorittaa. Vielä toistaiseksi ei ole tullut vastausta, mutta mielenkiintoista kuulla, että miten vankilossa suhtaudutaan tämmöiseen. No hyvin paljon taas lisää resursseja sitoo. Ali. Ja varmaan sitten täytyy olla oma vankila niille. Kun kyllä varmaan. Niin, koska väkivalta niin. tulee. Niin. Tämä ryhmä on just se. Kimppuuhan siellä käydään. Ja on se hyvä, että mä voitin sen SM-kullan viime vuonna voimennossa, koska muuten mä olisin joutunut vaihtaa sukupuolta mennä naisten sarjaan. Kyllä, just näin. Mutta oot sitä mieltä, että tämmöinen Suomessa nousee tämä tämmöinen Ruotsin hommeli. Kyllä, valitettavasti huonompaan suuntaan ollaan menossa. Mm. Ja se, mitä tuolla aina välillä kuuluu, kaikenlaisia hassuja kommentteja, että rangaistuksia ei kovemmiksi. Rangaistusten koventaminen ei auta yhtään mitään. Ja päinvastoin, niin tällainen nuori, joka laitetaan vankilaan, niin se on sitten sen jälkeen goodbye mun mielestä. Se on, ennemmin se on niin kuin oppikoulu tai korkeakoulu. No kato Mika, mua, sä oot tiedät mun tarinasta aika paljon. Niin. Mä olin 14-vuotiaana ekan kerran putkassa. Siitä se lähti. 16-vuotiaana lusimaa, sitten aikuista joutua alaikäisenä jo. Ja oikeat opettajat rinnalla. Niin, konnusolla lusun kanssa samassa sellissä. Sitten sörkkää, huumeopit sieltä. Sitten mä olin myymään huumeita, sitten tuli murhat, sitten oli elinkautinen. Ja jos en olisi tullut uskoon, niin olisi varmaan kuollut jo. Mitäs vankilapastorit? Kuinka paljon arvostat heitä? Arvostan ja olen haastatellutkin jotakuta vankilapastoria ja on kyllä tärkeää, että vankilassa on mahdollisuus. Miten ajatteletko niin, että Jeesus on se kuitenkin se todella tärkein mahdollisuus vangille? Kuinka korkealle rankkaat tämän uskon? No kyllä se taitaa olla siellä kaikkein tärkeimmällä, korkeimmalla sijalla. Joo, kiitos. Tätähän me Laten kanssa sain. Niin, siis, eeteri ja vankilaa. Se on vaan niin kulunut kato fraasi se, että Jeesus pelastaa ja näin, mutta loppujen lopuksi yksinkertaiset asiat toimii ja se Jeesus on se ainoa, niin kuin, joka todella katkaisee sen kierteen, koska siinä sosiaaliset ongelmat, päihdeongelmat, väkivalta, kaikki tämmöiset ratkeaa kuin itsestään. Siis perusluonnehan ei mullakaan periaatteessa ole mihinkään muuttunut eikä muuta, mutta tulee erilainen ihminen sillä tavalla, että ei tee enää niin sanotusti paha ollenkaan. Ei tee edes mieli ketään vahingoittaa tai muuta. Joo, se väkivallan terä viedään pois. Se käytösmalli niin kuin monella on kyllä. Se, että nyt osataan puhua eikä lyödä. Niin. Ja sehän on vaarallista, kun lyömisellä aloitetaan. Mm. Sehän tietää, että niin, ja kun se ei pääty lyömiseen, vaan nykyäänhän on vuosia ollut se tyyli, että lyödään maahan ja sen jälkeen aloitetaan se jumalaton potkiminen. Mm. Että se on ja hypitään päällä ja kaikenlaista mitä ikinä mielikuvitus vaan keksi. Pelkääkö Mika koskaan entisiä vankeja, rikollisia? En oikeastaan pelkää. Eikä Mikahan saa jo yhden kerran turpaa, ei sinänsä. Joo, ja
paitsi että sen tapauksen jälkeen siellä Jokelan vankilassa, kun oli se pahoinpitelytapaus, niin sen jälkeen yhdessä huumeoikeudenkäynnissä niin yksi vastaaja kävi vähän kuumana, kun kuvasin häntä ja se sanoi, että olisi pitänyt antaa vähän kovempi opetus. Se on kumma, kun jätkillä on käsitys, että oikeussalissa ei saa kuvata. Totta kai saa se tuomari erikseen kiellä. Oletko jättänyt julkaisematta juttua uhkailujen vuoksi tämän riskianalyysin jälkeen? En. Eli sinua ei hiljennetä? Ei. Edes musta käsi järjestetään Pede Pasasen. Sekä ei saanut sua hiljentää. Tiedätkö muuten, mikä se, onko semmoista ollut edes? Vai oliko tämä mielikuvitus? Se on sellainen hupijuttu tavallaan, että legendaarinen seuran toimittaja Isto Lysmä oli päässyt kans tälle listalle. Ja mä Lysmältä sitten kysyin, kun itse kuulemma sitten sain kunnian päästä sinne listalle, niin mä Lysmältä kysyin, että mikä tämä mustakäsijärjestö oikein on. Niin hän sanoi, että joo, että on tämmöinen Speden keksimä, että miten toimittajat laitetaan. Tiitisen lista ei ole julkaistu, Tiehaaran lista niin. Löytyy. Se on vaarallinen lista. Se on oikeasti vaarallinen lista. Sen mun piti vielä kysyä, kun niin tyrkyttääkö jengi sulle paljon itsestään, että tehkää musta juttuja, konnat tai näin? Kyllä. Minkälaista se on se alibitoimittajatyö? No se on, pääasiassahan se on niin kuin oikeudenkäyntien seuraamista ja tätä ylipäätään tätä rikosmaailman seuraamista, mutta yhteyksiä pidetään vankiloihin ja yhteyksiä pidetään poliisiin ja syyttäjiin ja näin päin pois. Ja kyllähän juttutarjouksia tulee päivittäin. Miten sä osaat sen leikata pois? Tämä on hyvä, toi ei. Mistä sä saat intuition oikeaa? No ensin täytyy tietenkin, jos ei tunne ihmistä eikä tapausta, niin ensin täytyy tietysti arvioida, että pitääkö tämän soittajan puheet paikkansa ja onko kysymyksessä mielenterveyshäiriö tai näin päin pois. Että täytyy tehdä semmoinen niin kuin analyysi. Fakta-analyysi, että minkälaisesta on kysymys, mutta kyllähän tietenkin sitten, jos nyt tuolta tunnettu rikollinen ottaa yhteyttä, niin aika usein se johtaa sitten myös tapaamiseen ja juttuun ja näin. Pääsetkö sä vankiloihin tuosta vaan? Se on aika helppoa. Sanoit, että Lahtonen täällä terve. Niin. No joo, tuun nyt. Toi odottaa jo täällä. Onko tämä näin helppoa? On se. Vielä yksi sellainen väärinkäsitys, mitä mulla on otettu monta kertaa muuhun yhteyttä tämän asian tiimoilta, että kun alipi teki jutun ilman lupaa, mä haluan korvauksia. Onko sulle tullut tämmöisiä? Niin tulee yleensä aina, kun lehti ilmestyy, niin joku vaatii korvauksia ja kerran oli sellainenkin tapaus, että me käytettiin kuvituskuvana kuvaa, jossa mä oon ollut aikoinaan poliisin mukana seuraamassa yötä ja ottanut kuvan takapäin, kun yhtä nuorta herraa viedään putkaan. Ja se on tosiaan täysin tunnistamaton siinä yhteydessä ja sitten hän itse on sitten tunnistanut itsensä ja muistanut, että hän tuossa taitaa olla. Ja sitten kun sitä on kuvituskuvana myöhemmin käytetty, niin hän on tehnyt siitä peräti rikosilmoituksen, joka on johtanut sitten esitutkinnan lopettamiseen. Että esitutkintaa ei käynnistetä edes. Mutta se niinku varmuuden vuoksi vielä, että eihän tämmöisiä oikeuksia minkään korvauksiin ole missään tapauksessa, että jos julkista oikeudenkäyntiä seurataan, niin ei sitä nyt mitään korvauksia kukaan saa. Ei, niin. Ei. Se on tietysti eri asia, että jos onko kyseessä makkaravarkaus vai onko kysymyksessä murha. Niin. Et yleensä pidetään rajana sitä 2 vuoden ehdotonta vankeutta, mutta se on vaan siis tällainen vakiintunut käytäntö. Missään laissahan ei lue
tarkalleen, että niin ja niin monta vuotta pitää tulla vankeutta, että nimi voidaan ja kuva voidaan julkaista. Mm. Hyvä. Kiitos Mika Lahtonen haastattelusta ja siunausta, voimia, iloa ja kädet ristiin joka ilta. Se on niin Radio D viesti kuulijoille ja sinulle ja multa ja Latelta myös. Niin. Näin tehdään. Mutta otetaan tähän loppuun yksi Raamatun paikka ja jokainen, joka tätä ohjelmaa kuuluu, niin voidaan sanoa, että on helppo tulla usko, eikö ole, Lauri? Pitää vaan tilata alibi, niin se on siinä. Okei, ei tarvitse tänään tilata. Voi tilata, mutta se ei edesauta nyt tässä. Mutta ei se myöskään poissulje, etteikö voi tulla usko. Eikö se ole hyvä juttu? Tämä oli huono vitsi. Kirjo, täällä sanotaan, että Jumala on eläviksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiin ja synteihin, joissa te ennen vaelsitte tämän maailman menon mukaan ilmavallan hallitsijan, sen hengen hallitsijan mukaan, joka nyt tekee työtä ja tottelemattomuuden lapsissa. Näitä me ollaan tavattu paljon vankiloissa ja vankilan ulkopuolella. Mutta kun ihminen tulee uskoon, eli antaa elämänsä Jeesukselle, niin elämä muuttuu. Enää ilmavallan hallitsija vie, vaan Jeesuksesta tulee Herra. Ja nyt sinä, joka olet tänään kuullut tämän Mika Lahtosen haastattelun ja tämän ohjelman, niin tämä on hyvin yksinkertaista. Rukoilet mun perässä tämän rukouksen, sen jälkeen mä julistan sun synnit anteeksi, sä oot syntyä Jumalan lapseksi. Jeesus, tahdon tänään luovuttaa elämäni sinulle. Annan sen kokonaan sinun käyttöösi, pyydän kaikkia syntejäni anteeksi ja haluan syntyä Jumalan perheväkeen. Aamen. Ja sinä, joka rukoilitte mun perässä sydämestä, sai Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen veressä julistaa sinun syntisi anteeksi. Saat kokea rauhan, ilon ja vapauden. Ja ei tarvitse enää vaeltaa rikoksissa, vaan rauhassa. Aamen. Onko Latella ja Mikalla vielä loppuja? Ei mitään. Mulla on oikeastaan sellainen ajatus vaan, että kun ihmisellä tulee ongelmia, niin kannattaa hakeutua jonnekin saamaan apua. Ja se apu. Ei jäädä tulee makaamaan. Niin. Just. Ja tarpeeksi ajoissa. Et meillä on paljon ihmisiä, jotka no en sano nyt näin, että omalta kohdalta niin olisin voinut lähteä luisumaan todella syvälle alas. Jälleen olisi ymmärtänyt. Amen. Lähetä palautetta X-Criminals-ohjelmasta WhatsApp-numeroon 044 70 44 700. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.